Jaa, tänne on näitä miinoja ilmestynyt. Ei, ei tästä nyt tuu mitään. Pääsenkö nyt sisälle? No nyt pääsen. No ei pääse. Mulla on vähän täällä. Ei se vitsi! Oi! Menikö omiin? Oi! Saat mennä vähän. Noni. Dyt! No hell damage on standby. Ja, ja! Kaksin täyskö. Ei! Vielä! Katos Timit! Oi oi. Voit valita itsari. Meneekö miinaan vai? Niin. Ja kun jotenkin mä toivoisin, että se nyt jotenkin toimis. Ja omaa miinaa. Come on, step on it! Ei! Ei se. Eihän se toimi. Ei, eihän se toimi. Kyllä, Force. I know our heroes are more than Kyllä. Näin.